Moi. Mä et tee nyt suomeksi, koska mä en jaksa alkaa puhumaan enkkoa. Siinä kestää oikeesti 6 minuuttia. Mulla on joka sanaa miettiä nyt illasta niin. Wow. Subscribe. Tää on peilissä kiinni nyt sitten. No niin, kivempi valotus. Bubbles. Mitäs se ASMRilla? Oikeesti mua väsyttää, mä nukuin ihan sika vähän yöllä. Mä en muista edes suomeksi sanoa niin. Turha edes yrittää enkoksi alkaa. Ai niitä piti ASMR. Right. Mitä tehdä? Itse varovasti toikin, koska mä oon läppärissä alla. Tätä meni mun nenään. Siinä se oli sitten. Thanks for watching, I guess. Tää oli tämmönen pikku 8,5 minuutin video. Ehkä ei, kun en mä tiedä sen, mikä tää editointi sen jälkeen on. Tää on tälleen 8,5 minuutin. Bye! Ups! Bye!